En tiedä, se vaan kylmyksiä. Tossa noin. Pysähdy homo. Ei se pysähdy nyt ollenkaan. Joo, se on se. Se koittaa, että ammutte toisenne. Ottakaa vähän etaa. Yrittää ampua mua vittu, mä leikisin pein. Vitun homo, mitä vittua sä mua ammut? Saatana! Ja makkara. Vittu. Tulkaa joku vittu, my leg is in pain. Raipe. Vittu kun vituttaa saatana tollaset, saatana. Vittu nääkäri! Vittu. Mitään pahaa oot tehnyt kellekään ja sitten minua ammutaan. Näinpä. Nyt mulla on vittu kamat paskana. Kyllä vituttaa taas tällainenkin juttu. Juu. Äijä päästi kyllä niin tuntemaan, tiiäksä, et. Mä otan kyllä sen vesti. Nyt on takki hajalla, saatana. Oli kallis takki vittu Seppälästä, vaan 95.